Hei ja tervetuloa urheiluhallien taukoliikuntatuokiolle. Meitä on tänään liikuttamassa teitä Suski. Moikka. Ja Veera. Moi. Mun nimi on Soile ja ohjaan tän leikin teille. Eli sopii myös perheen pienemmille. Aluksi lasketaan 5 vuorotellen parin kanssa. 1, 2, 3, 4, 5. Kiitos. Seuraavaksi otetaan haaste. Ykkösellä taputetaan kädet yhteen. 2, 3, 4, 5. Kiitos. Kakkosella käydään kyykyssä. 3, 4, 5. Kiitos. No niin, kolmosella mennään ympäri. 4, 5. Kiitos. Nelosella tehdään haaraperus. 5. Kiitos. Kova vauhti tytöillä. Viimeisenä norsun kärsän lisäys. 5. Saitte varmasti juonesta kiinni. Eli ei muuta kuin joku pari ja sitten vaan leikkimään muistiliikuntaleikkiä. Me halutaan kiittää teitä ajasta ja haastaa teidät liikkumaan kotona tai ulkona pihalla.